No päivä. Miten ei voi voittaa? Johtuuko se kenties järkeni jälkijättöisyydestä vai kyvyttömyydestäni pohtia pelin syvimpiä nyansseja? Olen tullut tienhaaraan. Ukko, joka minut kukistaa, on kolmisyinen. Nimittäin kolmi vaihetta. Tässä kamppailussa on kolme vaihetta. Ensimmäinen, suhteellisen simppeli. Mätki vastustajasi alas niin nopeasti kuin pystyt. Sen jälkeen toinen vaihe sisältää kaksi kommervenkkiä, mitkä minut kukistavat. Sallin, että selitän. Ukko tulee kimppuun. Ootas, mä katsoin, että mä laitan sormeen mikrofoniin silleen säntittömästi. Säntillinen ja säntitön, selkeästi sanoja, vai mitä. Niin, ukko tulee kimppuun, silloin vihreät kuulat ja punaiset kuulat. Jos sä hakkaat sun vierekkäisellä ja punaisen kuulan vieressä olevaa ukkoa, jos sä hakkaat sun ukolla, joka on punaisen kuulan vieressä, niin se sun ukkos räjähtää, saat dunkkuun. Jos sä lyöt vihreätä kuulaa, niin sä saat energiaa, mutta et aina. Ja jos sä et ole tarpeeksi nopea, niin se kuulien välissä oleva tyyppi räjäyttää sut ja sä saat dunkkuun. Ottakaa mulla ruoska. Ei kun se olikin tuolla katossa toi, missä tuolla. Ei mikään roska. Niin, joka tapauksessa paukutat kuulia ja saat turpaas. Ja mä hakkasin tätä äsken 42 minuuttia. Ja sitten vielä sen kuulahakkausvaiheen jälkeen tulee se kolmas vaihe, milloin tää jätkä on ihan älyttömän kovassa tikissä. Sit se vaan räjäyttää mut. Mä haluan vaan nopeasti näyttää. Ei tässä tänne enempää saivarteluita. Joskus vaan turhauttaa, kun ei osaa pelaa, eikä oikein ole kykyä opetellakaan. Ehkäpä tässä lieneekin syyt siihen syrjäytymiseni syvimpiin. Tai jos niin kuin ajatellaan, että oliko miehellä kykyä työllistyä tai ajatella, no vee, tähti, ei. Hänestä tuli keskinkertainen ajattelija. Peräkammarin perukoille jysähtänyt siili. Anteeksi, juurvetta. Lähetään mättää tätä tyyppiä. Ensin pitää olla nopea. Ei kannata ainakaan lyödä millään isolla ätäkillä. Tai siis lyö isolla ätäkillä, mutta yritä saada buffit pystyyn. Ai niin, ja se resetoi jokaisen vaiheen välissä buffit. Joten buffit pitäisi nostaa aina uudestaan. Se olisi tärkeä muistaa. Eikä saisi lyödä holtittomasti punaista kuulaa. Tämä on perkeleen vammainen juttu. Kokeillaan nopeasti vaan. Noniin. Ei, mihin ukko? Minut pitää siirtää syrjään. Siirrän itteni syrjään. Kakkonen on ihan hyvä. There's no more light left in me. Not even in my heart. Protect your soul, dear honor. Full charge. Shelka. Parrake. Protectka. Doblekutti. Se tekee ensin lievän hyökkäyksen, mulla on maaresistanssi. Se tekee ensin lievän Eartquake-hyökkäyksen, mutta sitten se tekee kaksi vahvempaa hyökkäystä tietyn ajan sisällä, mitkä yleensä vievät mut henkihieveriin. Kannattaa olla tarkka. Ensimmäinen ei tee mitään. Näin. Ja tämä ensimmäinen vaihe ilman kuulia on aika helppo. Pitää vaan tiputtaa, pitää vaan keskittyä tiputtamaan. Ei tehdä vielä totakaan. Ei tehdä oikeastaan mitään. Tehdään parrakee vaan ja full charge. No niin, nyt tulee sitten puolet. Olisiko puolet vai kolmasosa ehkä? Olisi kannattanut laittaa hiili. Kolmasosa, neljäsosa, jotain semmoista. Seuraava vie sitten melkein kaikki HP, joten nyt kannattaisi ruveta katsoa, että onko meillä kuren mahdollisuutta jo pikkuhiljaa. Tuolta tulee keskimmäinen hiileri just valmiiksi, niin laitetaan sieltä globaali heali. Nyt tulee isompi hyökkäys. Tää ei vielä tapa tota. Joo, mun laskujeni mukaan se ei vielä kukistu. Nyt tulee sitten tää. Mun hahmot ei kuole tähän, mulla on hiili. Ja sit pitää seuraavassa vuorossa ruveta laittamaan jo kunnolla sitten näitä buffeja pöytään. Kivinahka esimerkiksi tulee tuolta ruudun alareunasta. Sitä meidän pitää rämpyttää kuin heikkopäiset ihan kohta.
Ei tätä vielä. Säästeliästi. Kivinahka. Yes. Nyt kato, Vengeance tarkoittaa sitä, että buffit lähtee pois. No niin, nyt kivinahka. Cecil, ylin tyyppi, rupesi lataamaan kivinahkaa. Mutta nyt tulevat kuulat pöytään. Vihreä ja punainen kuula. Jos Cecil löisi tätä punaista kuulaa, niin me räjähdettäisiin kaikki paskaksi. Tai ainakin Cecil räjähtäisi. Joten Cecil ei saa tehdä sitä. Meidän pitää odottaa kärsivällisesti, että Cecil tekee semmoisen arealoitsun, mikä räjäyttää noin kaikki. Mutta meidän pitäisi nyt saada buffit pöytään. Se olisi ensiarvoisen tärkeää. Ja sit ruveta nopeasti hakkaamaan myös keskimmäistä ukkoa. No niin, kivinahka. Tää on ihan jees. Asetelma, mutta se rupeaa välittömästi räimimään mua vahvoilla hyökkäyksillä, joten ei nuolasta ennen kuin tipahtaa. Ei tehdä vielä. Tehdään vaikka tonne noin toi. Mun on pakko saada ne buffit. Ja miksei Asylumki? Kaksinkertainen henkivakuutus, se ei ole ikinä paha juttu. Call of the Stars. Vitsi, kohta se räjäyttää mut. Mun olisi pitänyt jo räjäyttää toi. Tää on kamalaa. Nyt! Dark Flame, äkkiä. Äkkiä ennen kuin... Ennen kuin se syö myös noita kuulia ja silloin mä kuolen. Joka tapauksessa tää peli johtaa kuolemaan. Sen takia tässä onkin niin monta eri tapaa hävitä. Niin sen takia pitää olla tosi tarkkana. Kaksinkertainen hiili on ihan hyvä, mutta henkivakuutusta ei olla vielä aktivoitu. Sekin pitää muistaa nostaa ensitilassa ylös. No niin nyt meillä on niinku... Tää antaa ätäkkiin muistaakseni. Niin nyt me päästään räimimään sitä kunnolla. Mä yritän pudottaa Cecilillä. Jos ei se syö noita kuulia... Älä please syö niitä kuulia. Jes, se ei syönyt niitä kuulia. Nyt pitäisi olla... Mä en ole varma tekeekö se self-destructin nyt Ceciliin, koska se tulee tohon viereen. Kato, Cecil räjäytti punaisen kuulan, niin mä en tiedä tuleeks nyt self-destruct. Ei, tuli focused counter! Jes, se menikin omaan naamaan. Medika, äkkiä. Doublekutti tonne. Pidetään tämmöstä hyvää meininkiä yllä. Toi oli... Ei paha, meidän pitää saada äkkiä vaan noin... Henkivakuutukset mun hiileriltä. Eli siis tapahtuu, jos mä tipun alas, niin sit mun pitää saada... Tää menee randomiin. Tää on vähän ikävä hyökkäys. Tää voi osua minne vaan. Ja silloin meidän äijät on pulassa. Se osuu tonne. Joo, nyt tulee self-destruct meinaa. Tää on aina yhtä perseestä. Noin. Ei kuollut. Jes, se oli ihan hyvä. Siis olisi voinut mennä paljon pahemminkin. Koska nyt toi pääsee tekemään areahyökkäystä. Näin! Hyvä meininki, pojat. Sitten saadaanko me Flames of Rebirthi? Saadaan, hyvä. Sitten me saadaan... Ei, nyt ei kannata muuta kuin Protectkaa kannattaa. Kannattaa säästellä noit seuraavalle kierrokselle oikeesti. Kuumottaa. Blast Rush ja Arealoitsu. Ei kannata tehdä mitään. Doublekuttia keskelle. Kohta se tekee nimittäin sen loitsu, että me kaikki kuollaan. Mä en saa sitä tarpeeksi nopeasti alas, mua ahdistaa. Toi oli jo tarpeeksi paha. Se pitäisi tappaa nimittäin se... Mun mielestä se oli... Ihan kohta mä kuolen. Toi on tosi rasittavaa. Näyttää, että se menee hyvin, mutta yhtäkkiä se vetää maton alta. Nyt meillä on henkivakuutus, mutta se ei paljon auta, koska kohta se vetää nollat tauluun kaikille. Tehkää se. Anteeksi. Tehkää se nyt. Ei kaksi self-destructia. Mä oon niin... Ei. Tee se. Nyt te... Ton pitäis mennä... Yes, hyvä. Just noin. No, tosta mä puhun. Mut silti tää ei riitä. Tää ei riitä. Nightmare Delta. Mä en tiedä, onks toi... Ei se ollut mitään. Mut ihan kohta mä kuolen. Ei se ollut mitään, pojat. Nightcall. Lucky Stars aktivoidaan. Windchaini. Medika. Perkele. Selkeästi tehdään charge tonne alareunaan. Mä en oikein keksi mitään muuta. Tässä vaiheessa, kun vetää charget alareunaan. Kohta se vaan räjäyttää, mutta mä näytän, miten toivoton tätä. Charget on... Ei, kun vedetään Nightcalli vieläkin. Toivottavasti se ei... Jes, buffit pöytää. Hmm.
Self-destruct. Eikö tukki alareunasta self-destruct, kun se ei saanut sitä räjäytettyä? Mun ymmärtääkseni tulee. Joo. Mutta ei se mitään. Mä tein virheä. Nytkö mä kuoli? Jep. 9999. Ja sitten Nightmare Delta Attack. Siis jotenkin. Miten se onnistuu? Miten se jätkät onnistuu? Mut on nyt yksi äijä kuollut. Tää on aina näin toivotonta. Kun mä en osaa pelaa. Miten tää voi olla näin vaikeeta? Onkohan kenelläkään enää henkivakuutusta jäljellä? Toi menee nyt vaan yhteen kohteeseen, mutta se tekee tosi vähän vauria, ehkä 2 000. Meidän iskijät on nyt poissa pelistä, niin tää ei paljon lohduta. Ultimate Absolute Zero. Joo. Shieldi lähti pois, mutta ei se mitään. Katsotaan mitä seuraavaksi. Ei mulla käytännössä ole mitään toivoa, koska seuraavalla kierroksella se on entistä mahdottomampi. Tekee mieli luovuttaa, tekee mieli foldata. Koska tää on vasta puolivälissä, niin mä en niinku for the life of me ymmärrä, että miten tämmösiä olisi tarkoitus hakata. Siis tää on vähän tämmöstä jälkijättöistä toimintaa nyt, kun käytännössä ei oo mitään tehtävissä. Multa on niinku höyry loppunut. Kun tietää minkälainen se seuraava erä tulee olemaan, niin ei paljon naurata. Ja Jacki kuoli, se oli mun toinen iskiä. Launcher. Selvä. Mulla on yksi iskiä ja 2 healeria ja henkivakuutukset päällä, mutta silti tuntuu kovin kaukaiselta unelta, että tätä saisi kukistettua. No nyt tulee viimeinen vaihe. Nyt buffit päälle. Se veti vengeance, mikä tarkoittaa sitä, että buffit resetoidaan. Ja sitten... Nyt se vaan tappaa, mut kuten tavallista. Stoneskin. Nightmare Hole. Kuoleeks toi jo siihen? Ei, jännä. Dark Flame. Äkkii, tee se, Asylum. Henkivakuutukset pöyt... Oi. Oh, no niin, selvittiin just. Tää tekee taas vaan 2 000 mun ymmärtääkseni. Joo. Siis kyllä se vaurio ottais, mut kun mä en saa pidettyä mun tiimiin hengissä. Mä en vaan saa. Meidän pitäisi saada alimmalta jätkältä nyt se buffi, se heisti päälle, ehdottomasti. Kuolimmeko? Emme kuolleet vielä. Miksei oo... Voi kakka. Kakkakikkare oikeesti. Tee tuplat! Ei! Miksei tuu buffeja?
kuoltiinko me. Siis tämmöstä on, tämmöstä tykitystä koko ajan, niin mä en tiedä miten, niinku, miten niinku pystyisi tämmöstä ikinä voittamaan. Se on mun mielestä todella hyvä kysymys. Sieltä lähti henkivakuutukset paskaksi. Henkivakuutukset paskaksi niin, että pärähti. Sitten full charge. Mä kokeilen tämmöstä kiertoilmaisua, jos se tekisi kunnolla lämää tuohon. Älä kuole. Sinnitelkää, pojat. Jes, hyvä. Älä tee mitään arealoitsuja. No niin, nyt meillä on haste. Nyt meillä on haste. Ja attack bonus. Mut meillä on ehkä yksi vuoro aikaa. Tee se Cecil. Tee se Cecil. Noin. Ei. Cecil, ei. Nyt me varmaan kuoltiin, eikö niin? Ei, Cecil. Please, Cecil. Tää ei riitä. Mä yritin. Why? Why God? Älä osu Ceciliin, seuraava hyökkäys. Älä tee area aloitsua. Tekeekö se? Ei oo henkivakuutusta. Paljon tää tekee damage? Ei riitä. Hitto, mikä ukko. Pum. Mitä? Henkivakuutus. Älä. Ei. Tää musa kuuluu aina, kun työkkäri ottaa yhteyttä.